Sit mennään. Tää vittu toi oli. Jaha. Vittu. Tuossa on ollut niin paljon parannettavaa. Oi vitun kojotti. Oho. Mä melkein spinnasin vittu. Ekas shikanista. Silti paransi vielä kahden. Se melkein. Mähän sanoin, että mä kuusin sen vikan mutkan, niin mä ahtin siinä melkein. Mä olin jo yli 40 edellä siinä vikas mutkassa. Melkein pääsi susta. Mä olin lähellä. Vittu, mä kävelin pitkäks, saatana. Meneekö medium loppuun? En tiedä yhtään kyllä. Voi olla, että menee. Got that confirmed. Ei vittu! There's been an incident on track resulting in loose debris. Fortunately, the marshals have managed to clear up in time and there are no plans for a safety car right now. Vittu, menee. Pilalla. Se lähti just siitä vitu kanttarista. Joo. No. Oottas tulis vittu safety car. Exit, exit now. Mä otin mediumit vittu noin muutotti haarni. Ai joku siellä on seinässä. Magnussen. Safety car tulee. Virtuaalinen. Se ajo seinää meinaa. Se ajo seinää. Jaa, back joo. In the game. Oi helvetti. Mä en nyt tiedä mitä pitäis tehdä. Okay, clear.
Toivottavasti jengi jarruttelee aikaisinta. Jep. Ja täällä on kona. Yellow flag. Ha. Hyi. Mitä helvettiä, siinä on kolme auto. Jaha. Slow your pace immediately. Mitä tapahtuu? Se on hyvä ketä vittu solmus. Ei jumalauta. Jaha. The track is clear. Green flag. Vittu. DRS is now enabled. Jängäs sieltä, saatana. Ui ui. Nappes pinnas. Melkää. Ai, sinne meni kapumi. Mitähän tos ekas putkas kävi? Huhuhu! Mepo. Vittu, nyt tulee penaa. Ei tullu. Vittu, ei tullu siipitamake, ihme. Vittu, sinisteri. Is 1.6 seconds. Vittu. Pikkasen meni vihkoon toi eka sikani. Puskää. Increasing the gap on the car behind by 5/10 per lap. Okay, clear. We think you're going to start losing some tire grip around now. Grip is probably dropping due to wear, so don't be too aggressive. This is your final lap of the race.
Ai että. Meniks mun piikki? Ei. Toivottavasti. Paitsi se eka oli kyllä vähän. Joo, sori. Oi vittu. Oi paska. Sori. Ei mitään. Tuo. Ei pystynyt kyllä mitään puhua saa. Oi vittu. Se oli niin lähellä. Taas! Vittu! Ei vittu, helvetin hyvä vääntö kyllä, ei saatana. Vittu saatana, perkele. Ei vittu ikinä! Vittu! Oh my god, vittu melkein itkettää. Osaako jotain ottaa? Ja namee mitä vittua. Tästä no. Vittu. Ei helvetti. Oi vittu, harmittaa kojotin puolesta. Oli kyllä hampaat hirves vääntöä toi vikakin. Joo, mä kuuntelin siinä, kun Hartsa siinä vähän niinku selosteli siinä, niin kuuluu, että ekaan mutkaa hirveitä kolinoita ja tokaan mutkaa kolinoita ja no sit se askarissa sitten. Joo, ei vittu, ei mulla kääntynyt siinä toisessa sikanissa millä. No niin, ei mitään. Valauta, ei helvetti. Ei mitään, otan osaa. Pitää nähdä kojootin povit vielä tosta. Oh, kojotetta vähän ryöstettiin voittu, tai esimerkiksi Dangerbar. Ei mitään, mä tarjoin yhden peltikatoa sit mökin. Sen saa pelkaa. Jos vähän itkettää ja naurattaa samaan aikaan. Joo. Vähän helvetti. Vittu ikin vääntänyt noiluja, vittu voitosta, ei hyvää päivää. En kans kyllä, syy helvetti. Vittu, mä ohitin sut liian aikasin, niin sä pääsit kerran kerssiin vähän. Pitää yksi kierros myöhemmin. Niin. Toi on ihan saatana vaikea ajaa vittu kärjessä. Ei sit pääse millään irti. Oi vittujen kevät. Huhhuh.